sotaveteraani Niilo Vunnelin johdolla kuulemme veteraanin iltahuudon. Tenho Ruottu tässä liittyy jo. Vannalle himmeä Lahden, aurinko laskenut on, kutsu jo toi iltahuudon, taakka jo laskettu on. Aattoa muistamme silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastemme lapset, teidän nyt vuoronne on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muistot koskaan saa. Hymni soi holvissa hiljaa, tummana kaipuuta soi. Aika on korjannut viljaa, sarka jo pinnetty on. Tammoimme marssimme kahden, tulta löi taivas ja maa. Rannalta äänisen lahden, kelle nyt kertoa saan. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muisto koskaan saa. Laineissa Laatokan mahti, kahlita kenkään ei voi, veljet rantoja vahti. Konsa on koittava koi. Ylvänä Karjalan heimo, tuskansa kantanut on. Maa-äiti suojansa sulkee, vartija poissa jo on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet, muistakaa. Heille kallis on maa, kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muistot koskaan saa. No niin, kiitos. Niin. Se on jotenkin. Taputtaminenkin on liian tavanomainen kiitos. Yhtäkkiä ääni vähän painoksissa. Ei alkuunkaan. Yritettiin ainakin. Sanoin, että me emme osaa oikein kunnolla kiittää, kun taputtaminen on niin kovin vaatimaton kiitos. Kyllä se ihan tarpeeksi. Silläkö riittävä? Kyllä se riittävä. Hyvä. Joo, hyvä. Näin sotaveteraanit Niilo Vunneli, 100 vuotta, ja Tenho Ruottu, 98 vuotta, tulkitsivat veteraanin iltahuudon. Ja tasavallan presidentti juuri totesi, että hänellä on yksi illan velvollisuuksista edessä, eli ensimmäinen valssi, jonne hän ja tohtori Haukio tästä kahvitilaisuudesta joutuvat seuraavaksi siirtymään.